Joo, tässä taas. Kiina. Tämän kanssa EUlla on vähän ristiriitainen suhde. Tässähän oli nyt Ranskan presidentti teki pienen ulkomaan matkan Kiinaan. Mukana oli myös EU-komission tämä Ursula von der Leyen. Tosin se jätettiin Kiinassa vähän sivuosaan ja koetettiin olla mahdollisimman paljon huomioimatta. Mahdollisimman suuri loukkaus, niin kuin voisi tehdä sinänsä. Ranskan presidenttiä tässä suistutettiin ja muita vastaavaa, että Kiina ylistää kommentteja siitä, miten tässä niin kuin Ranska käyttäytyy järkevästi, että kun haluaa, että Euroopan edut ja muita vastaavat. Ja onhan tässä tietyllä tavalla totta. Kai tässä pitäisi olla tietyllä tavalla kiitollisena siitä, että presidentti Macron Ranskassa kertoo niin kuin oikeasti teoillaan, mitä EU oikeasti haluaa tapahtua. Tässähän oli, että oliko se nyt 60 yrityksen johtajat tuli matkalla sinne mukana tänne tällä Kiinan matkalla. Ne haluaa pelastaa sen talouden yksinkertaista. Ne suuryritykset tarvii sitä Kiinan kauppaa. Suomessakin myönnetään, että jos Kiinan kauppa menisi seis sinänsä talouteen, tulisi hemmetinmoinen isku ja elintaso laskisi ihan selvästi. Ja tässä on niin kuin sillä, että ei haluta tämä Venäjän sota, ja siitä kun katkaistiin Venäjän energiayhteydet, niin se oli paha juttu. Jos se hyökkää Taiwanin, tämä rupeaa tukemaan Venäjää, meidän täytyisi laittaa samanlaiset pakotteet niille. USA voi jossain määrin kestää sen, koska se on jossain määrin energiasta omavarainen ja jossain määrin omia tuotteita, mihin se on ruvennut siirtymään. Euroopalla sitä luksuutta ei ole, ainakaan vielä. Eli tässä on niin kuin ihan selvä tilanne. Jos Kiinan kanssa jouduttaisiin laittamaan kovaa vastaan, jos se hyökkää niin kuin sinne Taiwaniin tai tukee Venäjää, niin siinä vaiheessa elintaso ja talous menisi sekaisin Euroopassa. Ja siinä vaiheessa äänestäjät äänestäisi porukkaa pihalle. Ja tässähän on elinkeinoelämä Suomessakin ja muita vastaavaa sanoo suoraan, että hei, meidän on yksinkertaisesti Kiinan kanssa oltava tekemisissä nyt tässä vaiheessa, koska muuten meidän talous ei kestä, kun ollaan tehty itsestämme riippuvainen totalitaarisesta diktatuurista. Ja niin, Venäjän kanssa ollaan nyt sodassa epäsuorasti sinänsä käyvää sijaissotaa Ukrainassa. Saa nähdä, että laajeneeko sekin vielä pahimmassa tapauksessa. Eli tämä on nyt tätä peliä, mitä nyt pelataan. Ranskan presidentti, no, kerää ehkä poliittisia pisteitä tai yrittää sinänsä, mutta tietyllä tavalla se myös esittää tässä niin kuin kahdella jakkaralla olla, että hei, me ollaan hyvää pataa ja muita vastaan vandelun on mukana, joka kritisoi Kiinaa ihmisoikeuksista ja muista vastaavasti sinänsä. Ja Kiina niin kuin ottaa sisämarkkinoilla ja kotiyleisölleen kaiken irti. Ollaan välittämättä toisesta ja sitten ylistetään toista. No, sehän tapahtuu Euroopassakin ja Suomessakin sinänsä. Ylistetään, miten tärkeä kauppaa ja talous on Kiinan kanssa ja ollaan välittämästä niistä ihmisoikeuksista. Eikö Esko Ahokin puhu nätisti, että Kiina on hyvä sijoittaja ja muita vastaavaa? Henkilökohtaisesti pitäisin hirvittävänä virheenä tässä vaiheessa. Siinä Kiinan demografinen katastrofi tulee räjähtämään joidenkin arvioiden mukaan, kun PTCD:n arvio mukaan niin kuin tällä vuosikymmenellä. Puhumattakaan taloudellisia poliittisia riskejä, mitä siellä on. Niin kuin sodan uhkakin. Mutta kai tämä on tietyllä tavalla minusta ihan virkistävää nähdä tietyllä tavalla rehellinen, mitä nyt tapahtuu poliitikkojen tekojen osalta. Se menee valtionvierailulle, Macron siellä saa tietynlaisia ylistyksiä ja muita vastaavaa. Kyllähän se imakoa ja niin kuin hivelee tässä vaiheessa, kun tulee punaisia mattoja, sotilasparaateja, seremoniit ja muita vastaavaa. Eli tällä mennään. No, talous yritetään kai Euroopassa pelastaa tässä vaiheessa, koska se on menossa seinään suoraan sanottuna velan ja kaiken muun sotkun perusteella. Ja sitten kuka paska välittää ihmisoikeuksista, sananvapaudesta tai yleensäkin näistä ei enää koskaan sanoista sinänsä jo. Eli tämähän me nähdään poliitikkojen teoissamme. Ja no, mehän ollaan tällaiset äänestetty ja tätähän me itse asiassa halutaan kai ainakin osa kansasta tässä vaiheessa. Ei me oikeasti haluttaisi niitä Kiinan ihmisoikeuksien rikkomusta ja tekojen perusteella lakata sitä kauppaa käymästä. Niin, mielistellään kommunistista diktatuuria. Kuulostaa tutulta vai mitä? Tässä kaikki. Jatkuu.